Mitä meillä nyt tapahtuu? Sen jälkeen, kun sulla tuli niinku ihan kermat housuun. Niin siis, mulla tuli kermat housuun ja mä en muista, milloin mulla olisi ollut niinku näin paha olo. Siitä on nyt kulunut ehkä 2 minuuttia. Me ei ajattu vielä mitään oikeastaan kunnolla purkamaan. Ja tasa-arvon nimissä Iiris sanoi, että hän pystyy tekemään, että... Mä sanoin, että mä voin yrittää. Saadaan nyt kuitenkin semmoista vertailupohjaa, että kuinka iso kermahousu mä olen oikeasti. Ja Iiris, mulla ei mitään muuta kuin, että ole hyvä. Siinä on sulle edelleen samat 2 litraa. Siellä on lehmän karva, älä anna sen häiritä suoritusta. Siinä on sulle 2 litraa maitoa. Jos vedät nää alas, niin mä käyn hakemaan sulle Shellilta toiset 2 litraa. Ideana on nimenomaan se, että koko ajan tähdätään 4 litraa. Vedä alkuun 2. Okei. Kippis. Hyvin menee, se on vasta 1/6. Joo, no helposti se tuolla niinku Tommillakin meni. Se eka litra oli semi helppo. Oho, kakkosessa on nyt tässä hirveä vauhti päällä. Aina mennä vaan samalla. Tässä on kohtaa varmaan turha kysyä Iirikseltä, että nieleeksä. Parampam. Pramtsch. Tää on vähän lämpimämpää. Samaa maito. Se on paha olla. Ei voi vieläkään huutaa nopeasti. Nyt on siis 3. kippo meni tossa. Eka litra. Joo, sit 4. menee. Uskomattomalla vauhdilla. Tässä vaiheessa sä itkit jo. Mä itkin jo. Viides. Nyt alkaa hidastua kuitenkin tää vauhti. Käs hakee ne 2 ylimääräistä litraa. Miltä tuntuu? Joo, vähän kyllä. Ja huomaa, että kerma imeydys samalla tavalla. Tulee sitä limaa kurkkuun. Ja sit kuuluu sitä ääntä taustalta ja korvista. Ja... Alkaaks oli vähän huono ointinen olla? Nyt rupee tekemään aika tiukkaa. Lähestytään taas sitä maagista 6. kuppia. Mut... Kyllä sä sen 6 vedät ihan kevyesti ilman, että sitä rupeet itkeä niinku toi. Paljon miehisempi suoritus tää on ollut. Näin jos sivusta katsojana. Jos niinku Iiris vielä niinku pierasee ja kainalla pierataan oikein, niin se on vielä niinku, se on se miehisyyden merkki tässä kohtaa. Siis, 6. kuppi lähtee mua ja aika on kulunut 3 minuuttia. Nimenomaan, ja mua oksettaa tää 6. kupin katsominenkin. Ei se kyllä Iirikselläkään enää niin ihan niin pelkästi mene tosta noin. No, hyvin vittu, nyt rupee muuta laatottaa. Kyllä se 6. vielä niin... Mitä vittua? Siis se on ihan käsittämätä, missä tulee. Mitä vittu? Ei, nyt on muuten ihan vitu huono olo. Siinä on pussi, jos... Se on ihan 6. ja maaginen kuppi. Ei hyy vittu, mitä helvettiä. Ai sä laatat? Voi ei. Ei vaan voi kyllä. Hei, yritän huudella sitä takaisin niinku maito. Hei vittu! Mä näin tämän, mä haluan nähdä tätä. Tää tulee hidastuksena. Miten voi olla maidonjuonti näin vaikeeta? Nimenomaan. Ihan käsittämätöntä. Mut ihan mahtavaa, että... Et niinku musta tuntuu, että kaljaakin on paljon helppi juua. Niin on, nimenomaan. Ja sillä mä halusin sen tuoppia, että siinä tulee se niinku... Meininki. Mut... Ja tää ei oo ees paahtoa, vaan niinku olut. Jesus. Juon nyt tää vika. Onks pakko? On, koska eihän sitä nyt pois heitetä. Sulla on sitä paitsi kotiin viemiseksi 1 kassillinen maitoa kanssa tässä. Tiedätkö, se rupee niinku sydän hakkaa. Tärisee. Ei, en mä kyllä. Ei, nyt ei. Ei. Ei, nyt ei pysty enää.
Mä olin jo hetken huolestunut siinä sun viidennen kupin vauhin kohdalla, että mä oikeesti joudun niinku irtisanoutumaan tästä lafkasta, että mun kasvot on kokonaan menetetty. Mutta nyt mä saatiin tätä vertailutukea, koska mulla on ensinnäkin nyt hymyilyttää, koska mä näin äskisen ihana nähdä 5 minuuttia takaperistä mun itkua, mä tiedän senkin. Mut edelleenkin sanoin, että se helpotus, kun mä tiesin, että ne 6 kuppia enää on mulle, niin siinä heti vähän vierähti sydämeltä. Nyt kun näki tänne, että tää on oikeesti yllättävän vammainen haaste siitä, että miten maito tekee tällaista. Ja mulla oli tavoitteena, että se 4 litraa menee sisälle ja pysyy sisällä. Mulla meni 2 litraa sisällä ja se pysyy sisällä. Mm. Mitäs sulla meni? No, siellä se on se ylläripussi. Kai sä viet sen kotiin? Joo, vanhaa maita tuli tollasissa. Ei. Joo, mä veikkaan, että ainakin puolet tuli varmaan. Tai en mä tiedä, paljonkohan tässä on. Ei tässä nyt puolia todellakaan ole. Ei, et halua nähdä tätä. En mä halua, mutta katsotaan. Ihan keltaistahan se oli. Mitä sä veikkaat niistä, jotka on juonut siihen alle minuuttiin sen 3,87 litraa? Hyi saatana. Se ei ole siis pysynyt sisällä. Ei varmaan, ei todellakaan ole pysynyt sisällä. Ellei sitten ole kokenut maidon juoja. Mä en juo kuitenkaan kauhean usein. Mä oon kahvinkaan aamuisin. Mä oon sitä maitovalmisten juoma, tiiviste sekoitus juttua tai suoraan autareesta. Mielikuvia. Olisiko se siinä? Joo. Nyt alkaa vettä sataa taas. Mennään tota... En mä tiedä, onko mä liikkuu vieläkään. Mennään sisään, mä tarjoan teille piirtelyt.